Niin, Zelda on vaan siellä baarissa dokamo. Se on ollut monta päivää, jos ei vittuukaan kiinnosta tää joulu. Kato kun nyt kun siinä on lapset tää. Niin, taas on nyt mun kinkkuni. Eiks näytä ihan hyvän näköiseltä? Siinä oli kova duuni tehdä se. Ja kuule, kun me juutalaiset, kun meillähän on se hanukka, että eihän me oikeastaan mitään porsaanlihaa, että meillä on ne perunaletut ja hillomunkit kuuluu meidän siihen juutalaiseen hanukkaan. Mutta kyllä mä sanon, että tosta vois yhden palan ottaa kyllä. Ja mä sanon nyt sen verran kaikille teille, ketä harrastatte sitä voimanostoja ja tälleen, että älkää huolitko, pitäkää taukoa nyt kun on joulu, syökää, juokaa, pössytelkää mitä halutte ja niin paljon kuin halutte syötte ja käytätte ja kyllä sitä sit kerkee myöhemminkin käydä siellä kuntosalilla, että oikein hyvää joulua ja joulutervehdys meiltä täältä teille.